Damn bro, tää uusi sinkku tulee From Above. By God created vähintään. Ja nyt muistakaa äijät, väkivalta on cool. Meistä ei tuu mitään linnanräppäreitä. Teistä ei oo mitään hyötyä bossesta. Jos tää pesäpallomailla saat maksimissaan ehdonalaista, mutta jos sä heilut aseen kanssa, niin tulee life tai jotain bro. Meidän eka levy on enää pari biisiä vailla. Se ihan salee breikkaa. Jengi tulee ole ihan, että what? Mun faija ei tuu uskoa. Tiedätkö mitä se sanoi yksi päivä? Se keskellä keittiö, kun mä söin aamupalaa ja selittää, että kato ittees. Vittu kato ittees. Mitä vittua sä teit? Sä et oo vittu tehnyt mitään. Sä et vittu koskaan aio tehdä mitään. Täyskelvoton. Minkä vitun panoksen sä oot antanut? Et mitään. Et yhtään mitään. Vitun mitään sanomaton. Vittu sä et oo mitään. Ja helvetin mitään sanomaton. Sitten se jatkoi. Vittu isoin nobody. Vittu isoin nobody, jonka mä tiedän. Ja mä ajattelen, että kuka tämä vitun vittupää, joka sanoo mulle, että mä oon persestä. Kuka se luulee olevansa? Ja mä sanon, kuka sä oot sanomaan mulle, että mä vittu oon mitään vitun vittupää. Sä vittu oot se mitään sanomaton. Sä et vittu koskaan aio tehdä vittu mitään. Minkä panoksen sä aiot? Ja se, että sanot mulle, että mä oon mitään sanomaton, se tekee susta vittu paljon enemmän. Vitun paljon enemmän. Paljon enemmän vitun mitään sanomattoman. Mitä?